So he's saying Joten hän sanoo, that the eternal gospel, että se iankaikkinen evankeliumi, the gospel that Jesus left at the pulpit is called the everlasting gospel. se evankeliumi, jonka Jeesus jätti saarnastuolisen nimi on iankaikkinen evankeliumi. The eternal gospel. Why? Iankaikkinen evankeliumi, miksi? Because number one, it does not change. Koska numero 1 ei muutu. It is based on the eternal attributes of Jehovah. Se perustuu Jehova Jumalan iankaikkisiin So if you ominaisuuspiirteisiin. go to a church, you find a pastor preaching something else, not preaching salvation, doing money or whatever, or liberal theology to make the Finnish people feel good. That is something else. Joten jos menet seurakuntaan ja kuuntelet, kuinka pastori sanoo siellä liberaaliteologiaa, menestysteologiaa, Make the Finnish people comfortable niin and että everything. suomalaista tuntuu hyvältä. That is something Tämä on else. jotakin muuta. This gospel, he says, Tämä evankeliumi hän sanoo, is about the cross and the blood of Jesus. se liittyy Jeesuksen ristiin ja vereen.